Mikä on aihe tänään, Alexander? Aihe? Teema, aihe. Mikä? Mitä me opiskellaan tänään? Aika? Täällä. Vapaa-aika. Kyllä. Oletko sä töissä? Koulussa? Minä ei ole töissä. Joo. Oletko lomalla? Kesäloma? Ei. Viikon loppuun. No niin, joo. Mutta oletko sä töissä? Onko sulla työpaikka? Kyllä. On. Minä olen töissä. Kyllä, kyllä. Mitä sä teet, kun et ole töissä? Maanantaina, tiistaina, illalla. Maanantaina ja tiistaina joskus on töissä. Okei. Mutta kun sinä et ole töissä, mitä sinä teet? Minun poika kanssa. Joo. On mökki. Minä on mökki. Mökillä. Kesä mökillä. Okei. Joo. Sun pojan kanssa. Kyllä. Joo. Onko sulla yksi lapsi? Yksi lapsi. Yksi poika. Joo. Yksi poika, kyllä. Kun en ole töissä, mä olen mun pojan kanssa kesämökillä. Kyllä, mökillä. Mökillä. Joo. Kyllä. Eli sinä vietät aikaa, vapaa-aikaa kesämökillä. Niinkö? Joo. Viettää, to spend. Viettää aikaa. To spend time, joo. Sä vietät aikaa kesämökillä. Kyllä. Kesällä. Kesällä. Okei, kesällä. Kyllä, kesällä. Joo, hyvä. No entä lempi? Kiitos, Alexander. Entä lempi? Mitä sä teet vapaa-ajalla? Joo, vapaa-aikaan. Olen vapaa-aikaan viettää ulkona koko päivän. Joo. Ota aurinkoi, paista. Joo. Mä vietän aikaa ulkona. Joo, ulkona. Joo. Kenen kanssa, lempi? Kissa kanssa. Mulla on kolmen kissa. No niin. Joo. Kolmen kissan kanssa. Joo. Hyvä. Joo. Kolmen kissan kanssa. Millainen sää on? Aurinko paistaa, on lämmin. Kyllä. Joo, jos aurinko paistaa. Kyllä. Jos on lämmintä. Kyllä. No niin, hyvä. Kolmen kissan kanssa. Onko sulla lapsia, lempi? Ei ole lapsia. Joo. Mutta kolme kissaa. Joo, kyllä. Kyllä. Hyvä. Okei. Oot sä töissä, lempi? Joo, mä käyn töissä jo. Sä käyt töissä. Oletko nyt kesälomalla? Ammattiini ompelu. Ompelija? Joo, ompelija. Mun ammattiini. Joo. Teetkö sä töitä kotona? Joo, kyllä. Auta minun mies. Okei. Joo. Autan mun miestä. Kyllä. Mä autan mun miestä. Joo, I help my husband. Joo, kyllä. Autan mun miestä, kyllä. Mä ymmärrän, mutta kun mä sanoin. Ei mitään. Ei se haittaa. Okay, tosi äläpä stressa. Joo, mä teen töitä
kotona. Joo. Olen ompelija. Joo. Ompelija. Ompelija. Ompelija, kyllä. Hyvä, hyvä ammatti. Joo. Tosi hyvä Mulla ammatti. Mulla on kaksi konea kotona. Okei. Okay. Ompelukonetta. Joo. Kaksi. Joo, iso, kyllä. Iso kone. No niin, joo. Eli mä voin tilata esimerkiksi. Joo, kyllä tilavettyä. No niin. Joo. Kiitos. Joo. Kiitos, kyllä. No entä Lakshmi? Joo. Mitä sä teet, kun et ole töissä? Teen ruokaa ja leikin lapsen kanssa. Tämä on hyvä, kyllä. Niin. Mä leikin, koska ruoka tehdä vapaa-aikana, no ei, se kuuluu kotitöihin. Joo, ruoka tehdä joka päivä. Joo, joka päivä, kyllä. Niin. Mä leikin mun lapsen kanssa. Onko sulla yksi lapsi? Kaksi. Yksi? Kaksi, okei. Okay. Leikitkö sä molempien kanssa? Kaksi lasta. Joo, kaksi lasta kanssa. Kyllä. Leikin mun lasten kanssa. Joo. Kyllä. Mitä ja muuta? Ja menee kaupassa. Joo. Kyllä. Joo. Käyn kaupassa, ostoksella. Joo. Shoppailemassa. Joo. Kyllä. Ymmärrätkö, Lakshmi? Joo, anteeksi. Nyt mun vauva itkee siellä. Käyn ostoksilla kaupassa, kyllä. Kaupassa, joo. Leikin sulkapalloa, okay, mieni ja kaveri kanssa. Kyllä, pelata. Joo, pelata. Joo, pelata. Pelan, jo leikkiä lapsi, jo leluja esimerkiksi, joo, tai sinä leikit, mutta sulkapallo, jalkapallo, koripallo, pelata. Okay. Joo, kyllä, verbi, pelata. Pelan sulkapalloa mun kaverin kanssa. Joo. Joo. Onko suomalainen kaveri? Ei. Ei. Minkä maalainen kaveri? Nepalilainen. Okei. Okay. Okei, okay, kyllä. Joo. Onko nainen? Kaveri ja miehen. Joo, nainen, joo. On nainen, kyllä. Okei. Okay. Joo. Hyvä. Hyvä. Kiitos, Lakshmi. Pelata. Joo, leikkiä ja pelata. Joo, kaksi eri verbiä. Leikkiä lapsen kanssa tai lapsileikki. Mm-hmm. Esimerkiksi, no, hänellä on leluja, joo, pieniä autoja tai nukkeja. Joo. Ja sitten pelata peli. Joo. Koripallo tai sulkapallo. Kyllä. Hyvä. Kiitoksia. Joo. Entä sitten, ketkä kaikki täällä on? Ipara, tervetuloa. Hei. Moi. Oletko töissä? En. Okei. Okay. Oletko opiskelija? Olen kotona. Olet kotona, joo. Oletko kotiäiti? En. Okei, okay, joo. No, mitä sä teet vapaa-ajalla? Vapaa-aika, free time. Mitä sä teet vapaa-ajalla? Opiskelen. Opiskelen, okei. Okay. Joo. Nukkun. Nukkun. No. Tykkäätkö nukkua? Joo. Tykkäätkö nukkua? Joo, joo, kyllä. Nukun vapaa-ajalla. Mä nukun. Kuinka pitkään sä nukut yleensä?
8 tuntia, 10 tuntia yöllä. 9 tuntia. Joo, joo. Se ei pitkään. Ei. Kyllä. 9 tuntia. Joo. No, käytkö sä ehkä konserteissa tai festareilla kesällä? Käytkö festivaalit, festarit? No, käyn. Joo. Tanssitko siellä? Joo. Tanssit, okei, okay, joo. Se on tosi kiva. Kyllä. Okei, okay. No entä kotona? Jos sinä et opiskele, mitä teet? Opiskelen maisteri. Okei, okay. Joo. Kun sinä et opiskele? Et opiskele. Tein ruokaa. Okei, okay, kotitöitä. Joo. Ja yleensä. Joo. Entä rentoutua, relax? Miten sä rentoudut? Mitä? Okei, okay. Pieni hetki. Rentoutua, relax. Ymmärrätkö? Joo, rentoutun. Rentoutua. Teen ruokaa. Okay. Teen ruokalla. Okay. No niin, eli sä rentoudut tekemällä ruokaa. Joo. Joo, teet ruokaa ja sitten rentoudut. Teen piirakkaa. Okei. Okay. Teetkö suomalaista ruokaa? Kaikki ruokaa. Joo. Mistä sä oot kotoisin? Hä? Mistä sinä olet kotoisin? Kiina. Kiinasta. Kiina, mä tykkään kiinalaisesta ruoasta. Se on tosi hyvä. Joo. Kiinalainen ruoka on tosi hyvä, kyllä. Okei. Mä rentoudun tekemällä ruokaa. Joo. Joo. Rentoudun tekemällä ruokaa. Tai Lempi, miten sä rentoudut? Joo, kun olen rentoudun, usein kävin lenkille. Joo. Kävelyt. Kyllä. Kävelyllä. Kyllä, kato. Tekemällä. Käymällä. Aha. Joo, käymällä lenkillä. Lenkillä. Aha. Hyvä. Hyvä. Joo. Tämä on vaikea. It is difficult. Joo. Rentoudun käymällä. Käydä lenkillä. Joo, kyllä. Kyllä. Verbi käydä. Joo. Verbi käydä, kyllä. Joo. Hyvä. Ipara, ymmärrätkö sä kaiken? Onko okei? Okay? Joo. On okei. Okei, okay, kyllä. Hyvä. Jatketaan. Seuraava pieni hetki. No niin. Kenen kanssa vietät aikaa? Kenen kanssa? Alexander, kenen kanssa vietät aikaa? Mun poika kanssa ja pojan. Mun vaimo kanssa. Hyvä. Mun pojan kanssa. Pojan. Kyllä. Minkä ikäinen sun poika on? Kuinka vanha? Yksi vuosi? 11. 11. Joo. Joo. Mä vietän aikaa mun pojan ja mun vaimon kanssa. Kyllä. Mitä te teette yhdessä? Kävelen metsässä. Polkupyörällä. Joo. Me kävellään metsässä. Kävellään museossa. Kyllä. Ja kesämökillä. Joo.
Käydän museossa. Mm-hmm. Käydän museossa. Käydän mökillä kyllä. Käydän mökillä. Ja pyöräillään. Niinkö? Joo, kyllä. Joo, ja pyöräillään. Pyöräillään. Joo, hyvä. No niin, kyllä. Eli mä vietän aika perheen kanssa, perhe, family. Pojan kanssa, vaimon kanssa, perheen kanssa, kyllä. Joo. Entä lempi? Joo. Kissojen kanssa. Mä vietän shoppailuun. Joo. Ostamalla. Kinen. Joo, odota. Kinen kanssa. Miehen kanssa jo. Entä kissat? Shoppaileeko kissat sun kanssa? Ei. Kissat, vietän aikaan kissat kanssa ainoita ulkoona. Joo. Asutteko omakotitalossa? Joo, kyllä omakotitalossa. Kyllä, no niin, joo. Mä vietän aikaa kissojen. Häh? Joo. Jos yksi kissan kanssa, mutta kolme kissa. Moniko? Kyllä. Uh-huh. Vietän aika kissojen. Uh-huh. Mun kissojen kanssa, kyllä. Uh-huh. Kiitos opettajalle. Eipä kestä. Joo. Ja me soppaillaan mun miehen kanssa, kyllä. Soppailu. Joo. Me soppaillaan. On soppaillaan. Miehen kanssa. Kuinka usein? Joka päivä? Useimmiten joka viikon. Joo. Kerran? Yksi kerta? Yksi viikon. Joo. Yhden kerran. Yhden kerran. Joo. Aha. Mutta tämä yhden pois. Aha. Joo. Kerran viikossa. Sanoi ainoa kerran. Kyllä. Kerran viikossa. Joo. One time a week. Kyllä. Aha. Kerran viikossa. Tosi kiva. Joo, on tosi kiva sun kanssa opiskella. Tosi hieno. Parempi imoran. Joo, kiitoksia. Kyllä. Hyvä. Onko sulla kavereita, Lempe? Ystäviä täällä Suomessa? Ei ole. Joo. Mutta tiedän, mä en tiedä, sanoiko ystävän kanssa aika vähän aika tapaa. Joo, eli tuttu. Ei ole ystävä, ei ole kaveri. Tuttu. Joo, tuttava. Kyllä. Joo, sä tunnet hänet. Niin, kyllä. Joo. Mutta hänet. Ei ystävä. Ei ole ystävä. Tuttu. Tuttava. Mitä jotta tunnen? Joo. Eli tämä tarkoittaa, että mä tunnen hänet. Mä tiedän, kuka hän on, mutta hän ei ole minun ystävä. Joo, kyllä. Joo. Mä tiedän, kuka hän on. Kyllä. Mä tiedän, kuka hän on. Mä tunnen, mutta ei ole ystäväni. Ei ole minun ystävä, kyllä. Joo. No, mulla on vain yksi ystävä ja paljon Facebook-kavereita, mutta yksi ystävä kyllä. Ja on kaukana, ei ole täällä, asuu kaukana kyllä. Okei, mä vietän aika mun perheen kanssa. Kolme tyttöä ja yksi poika, neljä lasta. Iso perhettä. Kyllä, neljä lasta, mies, mun äiti, mun isä. Joo. Joo. Mutta ei ole kavereita. Mm-hmm. Kyllä. Riitä. Joo, hyvä. No entä sitten Laksmi? Joo. Kenen kanssa vietät aikaa?
Mä vietän aika mun perhe kanssa ja kaveri kanssa. Joo. Onko sulla paljon kavereita? Joo. On paljon. Joo, on paljon. Täällä. Onko ne kaikki täällä Suomessa? Joo, täällä. Joo, Suomessa. Niin. Sä oot onnekas. Happy. Joo. Kyllä. Hyvä. Paljon kavereita. Mitä te teette kavereiden kanssa? Kaveri kanssa menee pihalla, leikkipuistoja. Okei, okay, joo. Leikkipuiston tai pihalle. Kyllä. Pihalla. Miksi? Leikin lapsen kanssa. Okei, okay, okei. Okay. Kyllä, kyllä. Eli te... Kaverilla on omat lapset, sulla joo, on joo. Omat lapset. Joo. No niin, kaikki yhdessä. Joo. Menette leikkipuistoon tai leikkikentälle. Joo. Ja siellä vietätte aikaa. Joo. Kivasti. Kyllä. Joo. Hyvä. Kuka tykkää olla yksin? Ehkä Lempi tykkää tai kuka? Tai Lakshmi? Tykkäätkö olla yksin? Ei, minä en tykkää yksin, joo. Joo, en tykkää olla yksin. Entä Alexander? Minä tykkään olla yksin, mutta tosi harvoin. Okei. Okay. Mitä sä teet, kun sä oot yksin? Luen kirjat. Joo, kirjoja. Hyvä. Luet kirjoja. Joo, luen. Ja opiskelen suomea. Joo, luen kirjoja ja opiskelen suomea, suomen kieltä, kyllä. Miksi olet yksin harvoin? Tosi monta töissä, on töissä. Okei, okay, joo. Olet töissä paljon aikaa. Joo. Paljon joo. Aikaa. Joo, kyllä. Sä teet töitä. Se on hyvä. Sä tienaat rahaa. Earn money. Tienaat rahaa. Mm-hmm. Зарабатываете. Joo. Kyllä. Tienaat rahaa. Joo, koska sulla on perhe. Sulla on vaimo. Sulla on poika. Joo. Raha tarvitaan. Raha tarvitaan, kyllä, hyvä. Mun töissä on, en tiedä, interesting. Okei, okay, mielenkiintoinen. Joo. Mulla on mielenkiintoinen. Mielenkiintoinen. Joo, mielenkiintoinen työ. Interesting, mielenkiintoinen, mm-hmm. Kyllä. Missä sä oot töissä, Alexander? Minä oon Valmis teatterissa. Ai jaa, okei. Okay. Sä oot töissä teatterissa. Joo. Joo. No hyvä. Missä teatteri? Onko se joku iso, tämmönen iso teatteri vai? Ei ole iso teatteri. Okei, okay. Okay. Kyllä. Pieni. Pieni teatteri. Joo, kyllä. Onko se kuuluisa, famous? Ei famous, ei kuuluisa. Okei, okay, kyllä. Mutta on hyvä, kyllä. Se on hyvä työpaikka. Joo, hyvä työpaikka, teatteri. Mun ex-mies asuu Moskovassa. Ex-mies asuu Moskovassa siellä. Mä kävin hetkinen 2 vuotta sitten. 2 years ago, 2 vuotta sitten Moskovassa. Kyllä, kyllä. Hyvä. Okei. Okay. Kiitos. Kiitos. No niin. Joo, seuraava katsotaan. Mitä muuta täältä löytyy. No niin. Eli tämä. Rentoutua. Relax. Rentoudun. Joo. Esimerkiksi. Mä rentoudun tekemättä. Oho, sorry.
tekemättä mitään. Mitä se tarkoittaa, Lempi, tämä tekemättä tarkoittaa, ei tekee mitään, ainoastaan rentautuu. Hyvä. Hyvä. Minä en tee mitään. Joo, en tee mitään. Joo, I do nothing. Kyllä, sorry, englanniksi. Joo, tekemättä mitään. Ipara, ymmärrätkö sä tämän? Joo, ymmärrän. Joo, joo. Onko tämä hyvä? Rentoudun tekemättä mitään. Ipara, onko hyvä? Onko se hyvä? Joo. Joo. Miksi ei? Miksi ei? Välillä, joskus, sometimes. Välillä, joo. En tee mitään, kyllä. Ja sitten katson elokuvia tai katson telkkaria. Katsotko sä telkkaria, Ipar? Televisio? Can you repeat that? Joo. Katsotko telkkaria, televisiota? Joo, katson telkkaria. Joo. Katsotko suomalaisia ohjelmia? Jotain. Okei, okay. Joo, kyllä. Mutta katsoo englanniksi ohjelma. Joo, kyllä. Mitä sä katsot? Katsotko uutisia? Katsotko leffoja? Elokuvia? Cartoon. Okei, piirrettyä. Joo, piirretty, Ipara. Piirretty, soap opera. Anteeksi? Soap opera. Or like sitcoms. Mikä se on? Like Friends. Ootapa, mä tarkistan nopeasti. Ihan pieni hetki. Oliko se? Joo, se oli. Onko se Saippua-sarja sitten? Joo, on. Komedia-sarja. Joo. Soap. Kuulitko, Ipara? Saippua. Saippua-sarja. Joo. Joo. Saippua-sarja, kyllä. Vaikka. Tai sitten komedioita. Joo. Komedioita, leffoja. Entä uutisia? Katsotko uutisia? Jotain, mutta ohjelma ovat vanha. Miksi? Miksi ne on vanhoja? Big Bang Theory. Oh my god, I don't understand this English. It's perfect. But I watch them repeatedly, so. Okay. Uutiset, news. Uutiset, oh. Joo, okay. Katsotko uutisia? En katso, joo. Kyllä, mä katson uutisia harvoin. Tämä sometan, eli oletko sä Facebookissa tai Instagramissa, Snapchatissa, Lakshmi? Joo. Sometatka? Joo. Joo. Missä sä olet? Oletko Facebookissa vai joo, missä? Facebookissa. Joo, Facebookissa. Joo, Facebookissa, kyllä. Joo. Eli sä voit sanoa, joo, mä sometan. Joo. Sometan esimerkiksi, olen Facebookissa. Joo. Oho, sorry. Facebookissa sometan kyllä. Katson videoita tai katson, en tiedä, jonkun kuvia. Joo. Ja kyllä, joo, mä sometan. Sitten mä vietän aika luonnossa, luonto, metsä, ulkoilen. Joo,
koiran tai kissan kanssa. Yeah. Kyllä, tai lasten kanssa. Käyn kahvilassa ja ravintolassa. Joo, kyllä. Okei. Mitäs muuta? Harrastat. Mitä sä harrastat? Mitä harrastat? Lakshmi, mitä sä harrastat? Minä harrastan sulkapalloa ja lukemista. No niin, joo. Sulkapalloa ja lukemista. Joo. Kyllä. Siellä vauva itkee. Vauva itkee siellä. Voi että. Mä harrastan kävelyä. Mä kävelen siis joka päivä kyllä. Ja sitten talvella luistelua ja kävelyä kyllä. Ja sitten käyn mökellä aika usein. Joo. Alexander, mitä sä harrastat? Harrastatko teatteria? Ei, minä on toissa teatteri. Joo. Minä harrastan soittaa kitaraa. Joo, kitaran soittoa. Kitaran soitan ja matkustan autossa. Joo, ja matkustamista. Kyllä. Eli sä matkustat, ajat autolla. Joo, kyllä. No niin, nyt. Nyt menen kohta ja matkustamista. Kyllä. Siellä on mun vauva. Ihan pieni hetki. Odottakaa. Joo. No niin. Kuuletko, kiitos, Abel? Kiitos. Joo. Mitä sä harrastat? Mitä minä harrastat? Kävelemä. Kävelyä. Joo. Kävelen perheellä jokaisen kirjojen. Joo. Pieni hetki, mä kirjoitan tänne. Harrastan kitaran soittoa ja matkustamista ja sitten kävelyä. Kyllä. Harrastan kävelyä. Joo. Kenen kanssa kävelet, Abel? Perheen kanssa, vaimo ja kaksi lapsi. Joo. Sun vaimon kanssa. Joo. Ymmärsinkö mä oikein? Joo. Ja lapsen kanssa. Kaksi. Onko sulla kaksi lasta? Onko sinulla kaksi? Kyllä. Okei. Eli kävelen. Minä kävelen kahden lapsen kanssa. Joo. Kahden lapsen kanssa. Kyllä. Tai lasten kanssa. Anteeksi, opettaja. Kahden tarkoittaa kaksi. Kaksi, kyllä. Joo. Kyllä. Jos yksi, yhden lapsen kanssa, kyllä. Jos kolme. Kolme. Kolmas. Kolmen lapsen kanssa. Joo. Mm-hmm. Esimerkiksi jos kolme, sitten minä kirjoitan tai puhun kolmen lapsen. Joo. Kolmen lapsen kanssa. Ja minun tapauksessa, in my case, neljän lapsen kanssa. Kyllä. Neljän lapsen kanssa. Joo, kyllä. Mitä? En loppu kahden. Anteeksi, Abel. Kolmen, neljän, loppu en. Kyllä. Niin. Kävelen kahden lapsen kanssa ja vaimon kanssa, kyllä. Entä mitä muuta? Mitä muuta teet, Abel, vapaa-ajalla? Harrastat kävelyä. Joo. Kävelen ja katson television ja koidan tavan koti. Okei, joo. Katson telkkaria. Suomalainen sano katon. Katon, joo. Katon, joo. Katon telkkaria tai katson, joo, kyllä. Katson telkkaria. Mitä sä katsot?
Mitä katsot? Filmi ja Tomi Kelly. Sinun video. Joskus sinun video katsoin. Mun videoita. YouTubesta. Mistä sä katsot? YouTubesta, kyllä, kyllä. Katsotko leffoja, Abel? Komedioita? Joo. Katsotaan komedia ja filmi. Okei. Leffoja. Leffa, filmi. Joo. Kyllä. Katson leffoja. Joo. Katson jalkapalloa, kyllä. Jalkapalloa. Kyllä. Pelaatko sä itse jalkapalloa? Mitä? Abel. Pelaatko jalkapalloa? Joo, pelaatko. Pelaat. No niin. Sinä? Pelaatko? Joo, pelaatko. No niin, hyvä. Joskus pelaatko. Joo. Onko sulla suomalaisia kavereita? Kaverin kanssa. Joo. Onko? Ei suomi. Ei. Ei ole suomi. Koska ei puhu suomia. Puhut kyllä, puhut jonkun verran. Joo, ei paljon, ei vähän. Jonkun verran sä puhut, kyllä. Hyvin. Okei, no niin. Hyvä, kiitos. Mitäs? Mä en muista nyt. Lempi, mitä sä harrastat? Kun olen vapaa-aika, mä harrastan matkustamisesta. Matkustamista. Joo. Lempi, kato. Jos kysymys on mitä? Mitä? Mm-hmm. Mitä sinä harrastat? Matkustamista. Lopulta. Matkustamista. Joo. Jos kysymys on mistä? Mistä sä tykkäät? Sitten sinä vastaat matkustamisesta. Uh-huh. Matkustamisesta. Joo. Mitä? Matkustamista. Uh-huh. Mistä? Matkustamisesta. Missä? Kyllä. Matkustamisesta. Mitä? Joo. Matkustamista. Mistä? Kyllä. Kyllä. Esimerkki, sama juttu, lukeminen. Mitä? Lukemista. Mm-hmm. Mistä? Lukemisesta. Aha, joo, kyllä. No niin. Hyvä. Vielä yksi dia tässä. Missä käyt vapaa-ajalla? No niin. Eli käytkö sä konsertissa, festareilla, keikoilla, elokuvissa, metsässä? Missä sä käyt? Laksmi, kerro. Missä sä käyt? Käytkö baarissa? Ei. Miksi? Miksi ei? Minä en tykkää baarissa. Miksi? Onko huono paikka, baari? Ei huono paikka, mutta minä en tykkää. Okei. Ymmärrän kyllä. Joo. On kova musiikkia. Kova. Joo. Musiikkia. Kyllä. Ja paljon humalassa olevia ihmisiä. How to say in English? Drunk people. Kyllä. Kyllä. Joo. Ymmärrän. No entä sitten diskossa, Laksmi? Käytkö diskossa? Ei, minä en käyn. Okei. No entä sitten metsässä, luonnossa? Joo. Joo, kyllä. Minä käyn metsässä. Mitä sä teet siellä luonnossa, metsässä? Ja istun ja kävelen ja leikin. Ja joo, leikit lasten kanssa, kyllä. Ja piknikka ja kävelin lasten kanssa. Käyt piknikilla. Käyt piknikillä lasten kanssa ja kavereiden kanssa, kyllä. No entä sitten teatterissa esimerkiksi? Käytkö teatterissa? Joo. Käyn. Kyllä. Missä sä asut täällä Suomessa? Espoossa.
No niin. Ja onko siellä teatteria? On. Joo, joo, kyllä, joo, kyllä. Täällä on vain yksi. En tiedä, onko se auki. Pitäisi katsoa. Kyllä. Se on hyvä paikka, teatteri. Joo. Mä tykkään. Mä käyn leffassa joskus mun perheen kanssa, kyllä. Mutta teatterissa mä en ole käynyt vielä Suomessa. Mm. Joo. Suomessa en ole käynyt vielä. Kyllä. No entä uimahalli? Uimahalli. Ei, onko minä se hyvä? En osaa. Joo. Hyvä. Joo. Mä en osaa uida. Joo, minä en osaa uida. Joo. Uida, kyllä. Mä en osaa uida. Kyllä. Siksi, that's why. Siksi en käy missä uimahallissa. Joo. Hallissa. Siksi en käy uimahallissa. Kyllä. Okei. Okay. Entä sun lapset? Lapset tykkää uida. Joo, tykkään, joo. Kyllä. Kenen kanssa lapset käy uimahallissa? Kenen kanssa? Isän kanssa. Isän kanssa. Joo. No niin. Joo, hyvä. Kuinka usein? Viikonloppuna. Okei, okay, viikonloppu. Eli käykö ne joka viikonloppu? Joo, joka viikonloppu, joo. Joka viikonloppu. No niin, hyvä. Kyllä. Kyllä, kiitos. Entä Alexander? Kiitos. Alexander, anteeksi. Onko täällä? Ei, joo. Käytkö sä konserteissa? Festareilla? Konsertti, festari. Tosi harvoin. Tykkäätkö sä musiikista? Ja minä tykkään rockmusiikki, jazzmusiikki. Joo, joo. Tai voit sanoa vaikka rockista. Anteeksi. Ei ymmärrän. Rockmusiikki. Tykkään rockista. Rockmusiikista. Joo, minä tykkään vanha rockmusiikki. Okei. Joo, vanhasta rockista. Vanhasta rockista. Vanhasta rockista tykkää. Kyllä, kyllä. No entä sitten uimahalli? Onko se hyvä paikka? Minä ei käyn uimahallissa. Miksi? Hyvä. Ei tukkaa uin. Joo. Minä tukkaan uin järvellä. Okei. Okay. Jokilla, mutta okay. Ei uimahallissa. Joo, tykkään uida. To swim. Uida. Joo. Järvessä. Because you are inside water. Kyllä. Alexander. Joo. Järvessä. Kyllä. Joessa. Kyllä. Joes. Tai järvessä, meressä. Joo. Meri. Ei meressä. Järvessä, joessa. Okei. Okay. Kyllä. Ei meressä. Joo. Ei tukkaan suolaa vesi. Okei. En tykkää suola vedestä. Joo. Vedestä, kyllä. Hyvä. Kyllä. Entä kuntosali? Käytkö sä kuntosalilla? Ei käyn kuntosalilla. Miksi? Onko huono paikka? Ei ole aikaa. Okei, ei ole aikaa. Joo, kyllä. No entä baari tai yökerho, klubi? Ei ole aikaa. Joo. Montaa tuossa. Okei, kyllä. Sinä voit sanoa, mä teen paljon töitä, Alexander. Joo, mä teen paljon töitä. Mä teen paljon töitä, kyllä. Ja vietän paljon aika töissä. Joo. Työpaikalla, kyllä. Hyvä. No niin. Mä luulen, että me... Kiitos paljon. Me lopetetaan nyt täällä
Täällä tuo vauva nukkuu mun sylissä. Äidin sylissä täällä. Vähän hankala, mutta kyllä. Paljon kiitoksia teille ja anteeksi siitä, paljon että... Joo, siitä, kiitos että... opettajalle. Netti on vähän huono. Ja sitten, joo, kiitoksia ja nähdään ensi sunnuntaina. Tervetuloa. Joo, kiitos. Moikka. Moikka, moikka. Kiitos. Moi, moi.